Ja oikein hyvää päivää kaikille, se on Suolu täällä tänään nyt. Tällä kertaa jatkamme Dishonoredin läpipeluta ja kuten näette, jatkamme Old Dunval Sever tehtävää, tai ei tehtävää, vaan paikassa siis paikkaa. Ja nyt viime kerralla meillä tapahtui vaikka mitä, me menetimme hirveästi elämää ja meillä ei ole mitään. Olisi pitänyt ehkä alun perin vaan hakea ne varusteet tälle tyypille. Tää on hirveän hankala ilma. Kunnopa. Mitä... voi mitään healthy kunnopa. Mä oon tässäkin seilannut jälkeen monesti. En mä tiedä mitä mä pääsen rynnimällä vai. Katsotaan se... what? Kuka tuolta se tulee? Tänne sieltä. Koitetaan taas hiiviskellä. Ei nyt koko tehtävää. Mulla on mennyt aika huonosti kyllä nyt. Lähiaikoina. Noin. Ja sitten noin. Toivoisin. Hei. Yes. Miks sen tota aikaisemmin pommittuut? Joo, helpottaa. Kiitos, kiitos kaveri. Kiitos minä kun tajusin. Tuo hoidellaan kuitenkin nopeasti ja sitten juostan tosta sille rynnimällä ehkä. Koska meillä on tämä. Tässä feilata, koska mä en tiedä yhtään. Hei tuolla. Ei, ei. Tee noita kuvaa. Olisiko mun tänne vaan? Hei, mä oon se voinut tykittää vaikka. Mulle tulee niin paljon editoitavaa, että Joo. Kyllä, kyllä näin on. Näin on pojat. Mä oon se voinut tykittää niitä ja sitten mulla olisi ollut aikaa paeta. Tuo sama taktiikka käytetään, että alkuhiljaisen. Hiljaisena ja loppu sitten vähän rynnissä. Nyt se eliksiri on aina sinne hyvässä paikassa. Katsotaan jos naisen tilanne. Okei, me pitää ottaa se tulee tänne. Unrea Kapledor. Aha. Tänne sieltä. No niin, joo, hyvä. Joo.
taas. Oliko täällä muuta? Okei. Eiku. Vähän elämää lisää. Hei, me juhlitaan. Mutta ei. What the? Hitsi on käymis. Joo, tajuttiin, sulla on yskä. Ota... mitä niillä kurkkukastelua? Ota Berokka Boost. Auttaa jokaisen asian. Ai niin, ne mun varusteet. Ihanaa. Tuntuu jo helpottavalta. Ei sittenkään... Sever Exit on lähellä. Katsotaan, että tää loppu menee vielä... peilaamatta. Oho. Ja se oli siinä. Oho, ihana. Go to Horned Pits. Mitä? Ollaanko me... What? Continue... Mi... Va... Jaa, varmaan me ollaan niinku... toiselta puolta jotain paikkaa... kierretty The Hound Pits Popiin takas. Mit... Nytkö tää menee kostaa kaikille vai mitä ihme? Oh. Saankohan mä täällä varusteet takas? Please, no. Oh, it's you, Corvo. Neo. Thank the stars. We all thought you'd been killed, except for Samuel. Havelock called us into the yard, but I wasn't feeling well. Niinhän sitä luultiin. Kiitos. Nää maistuu hyvältä. Eiköhän me mitään nyt täällä tehdä. Return to Horned Pits Pub. Havelukkoita. If you ask me, he's long gone. Chances are bad. Could the city get any worse? Chances are very bad. Mennään muuten Emilin luo. Eikä kenenkään muun. Ai mä oon tainnut katsoa. Mä oon vartioita. I'll feed your heart to the house. Get away. I know. Stand clear. Muuten otetaan se. Aikaa miettiä. Mitä? What the ihmettä?
tulla pakoon. Okei, okay, hei, kiitos. Tää ei seuraa hyvää. Okei. Okay. No sainpahan mä nuo jutut kerätty, mutta en mä tiedä talous. Tää on ihan mahdoton mennä yläkertaan, ettei joku vihje. Mitä oikeesti? Mä en muuten varmaan lähettiin mitään vihjeitä. Tuo paikka niinku täynnä vartijoita. Oltava joku nopeampi tapa. Tai sit se on vaan mentävä rauhassa, mut sitten kuitenkin feilataan, niin... Havelock called us into the yard, but I wasn't feeling well. Tää tuntuu oikein jaloisesti. What the? Eiku tuolta kun me tultiin. En tajua. Olisin mieluuta ettei... Not this guy. You have to understand the criminal mind. I hear they had to hide the Caldwell girl from him the whole time they were working with him. I heard they locked him in a cage and only let him out at night. The criminal mind, huh? So what's he doing now? Waiting. He's probably watching us. That crazy mask on. Closer, ever closer. Now what? Till... Paras tutkija lähistöä. Ihan varmaan varalta. Ehkä mä otan, että tänne tulee joku näistä. No niin, tänne sieltä. Siellä oli muuta. Sitten otetaan tänne tulee. Tuo. Tänne sitä. Hero Shadow.
problems. Turn this building inside out. It goes without saying, this area is sealed. Don't walk in. It's refreshing to converse with someone on my own level. I couldn't agree more. Your expulsion from the academy was a crime against natural philosophy itself. Which you might have pointed out at the time. But it's pointless to hold a grudge. I want to ask you about the elixir, yes. And I need to discuss your tonic. Why have you not tried the homeopathic Corvo? Good to see that you still breathe. Ah. The city would not be the same if you were not with us. I've completed Piero's work on an arc pylon, but only just. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious, or they can be reduced to ashes. I've attuned it so that we will be safe from the functions of the device. It will only trigger in the presence of our enemies. This arc pylon is more powerful than the older design. It will function at a greater range, striking down our foes while ignoring us. Yeah. I need my final sequence, which is recorded in the blueprint for this device. Havelock was inspecting it before the killing started. Return the blueprint to me. It was in his bedroom before he left. Hopefully, it's still there. You may navigate the fields of battle with ease, but Sokolov and I are not as gifted in the same way. Without the Arc Pylon, it is only a matter of time before they put an end to us. We can get this device working, or you can go out and remove our enemies one by one, whichever you think is best. No, mä en nyt usko, että tämän käyttäminen on parasta. Ole hyvä. Ai niin, mä otin sen sieltä korista. Onneksi mä otin. Save Piero on sun koko. The arc pylon is complete. Now to activate it. With this device, we can send a powerful electrical signal through the nervous system, merely rendering our enemies unconscious. Or they can be reduced to ashes. What is your opinion, Corvo? No nyt käytetään tätä nopeita. Burn Tempero, ole hyvä. I should have guessed you'd want to act decisively. It's a simple adjustment and we will be ready. No niin. All is ready, Corvo. All that remains is plugging in a whale oil tank and power. Will you do the honor? And this arc pylon is charged. No one will dare come near us. Oily. I don't understand. It's just ridiculous. What the boy was that? I know something's up. Mitä mä tein? Tämä. Mitä? Tänään missä? Emily, Havero. Mennään tonne. Sano tälle öljyä. Vitsi. Sano mennään murkoon. Ark kokonun reportus. Oho. Eikö tosta saa tulla? Noniin. Täällä vaan. Oi. Jaa, vai tonne piti vie se yksi vielä. Tottadaa.
flush you out. Tötterö. Tötterö, mutta ensi kerralla vien tuo osa tonne ja katsotaan mitä Pieron ihmeellinen koja tekee. Ja se on siisti. Morjesta, moi, että muistakaa tykätä, jos piditte, kommentoikaa, jos oli asia. Tilatkaa ne tapahtumat ensimmäisenä. Moro, moro.